Tiedättekö mitä löytyi täältä Lapista? Sinne ei pääse, mutta... siellä on joku... No niin, part 2. 3 talotyyppiä. Tiedätte varmaan Urbex-säännöt. Äijät. Auna. Otetaan salamanin näkö. Tollasta. Te saatte nähdä tonne, mä en halua kattoo. Mua pelottaa, et sieltä kulkkaa. Äijät. Tin, tin, tin. Tin, tin, tin. Tin. Vittu, tuolla asutaan siellä. Ihan oikeesti. Nyt me ollaan menossa mun iskän kanssa tonne. Tässä on mun iskä. Just tällaista peltoa. Tuolla on toinen, käydään siellä kohta, mutta nyt on tää isompi. Luulet sä, että on hylätty?